matsin valitsemisen jälkeen ikään kuin noussut vielä toiselle tasolle, osoittaa kyllä oman vahvuutensa tässä. Joo, jos mahdollista, hänen itseluottamus on vielä paremmin. Ja kyllä nämä kuljetukset, pallonhallinta, tämä Sarki voi seuraa, mutta ei pysty estämään tätä laukausta. Onhan tuo taivaallinen niin osuma. Mutta joka tapauksessa niin kuin tällainen laukaus, se tulee noin keskeltä. Siinä on Pasanen lähellä tukemassa, siinä on Teemu Tainio, ja kuitenkin päästetään laukaus. Mitä puolustus olisi voinut tehdä toisin? Me puhuttiin ennen ottelun alkua juuri tästä laidasta, kuinka pitää tukea. Pasasen pitää osallistua laidan puolustamiseen. Tehtiinkö tässä mitä väärin? Mä tiedän, tuossa oli monta kertaa, että niinku puhuttiin.